Ja kaikki siihen. Kunnon vetoa ylöspäin. Samalla lailla Joni, samalla lailla ylöspäin kädet. Kääntyy. Kolmas vielä samalla lailla ylöspäin vaan, ylöspäin, kunnon paineita ylöspäin. Ylöspäin kääntyy heti. Tulee. Paineita kääntöä. Veto ylöspäin. Lisää vaan, samalla lailla Joni vaan. Mennään vaan, kolmas vielä. Kunnon kakkonen ylöspäin ja kääntöä siihen. Kaikki siihen, tehoja nyt. Tulee. Ja tehoja siihen kääntöön. Kunnolla ylöspäin, kunnon kakkonen ja kunnon kääntö. Samalla lailla Joni, anna mennä vaan. Anna mennä. Kunnon kääntöä. Tulee. Yksi vielä. Samalla lailla. Vedätte sitä ylöspäin ja kunnon kääntöä. Ylpäät lävähtää suoraan eteenpäin. Kunnon veto ylöspäin ja kunnon kääntöä.